Oikein hyvää iltapäivää, hyvät ihmiset, ja lämpimästi voin sanoa tänne, että lämpimästi tervetuloa tähän keskusteluun, jossa käydään keskustelua energialoikasta kerrostalo kerrallaan. Ja mun täytyy sanoa, että kun minua tähän tehtävään pyydettiin, niin mä olin aluksi aivan kauhistunut ja sen jälkeen paniikissa ja nyt ehkä jo pikkasen sitten niin kuin vähän jo rauhoittunut, mutta en kuitenkaan ehkä vielä. Mutta kun mä näen tämän komean tämän panelisti tässä, niin he rauhoittavat minua, koska mä tiedän, että sieltä tulee tavattoman paljon asiallista asiaa, ja kaikki ovat tämän keskustelun ytimessä, jossa mä en todellakaan tunne olevani, koska tulen taiteen puolelta. Ja edelleenkin vaan hämmästyin, että miksi te nyt minut tähän halusitte, mutta kun halusitte, niin tässä nyt sitten seistään. Ja ennen kuin mennään mihinkään näihin varsinaisiin kysymyksiin, niin haluan tietenkin esitellä panelistit tässä ja toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi. Meillä on täällä ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Kai Mykkänen. Saa taputtaa. Sekä kansanedustaja ja Espoon kaupungin valtuutettu Johanna Karimäki. Kansanedustaja Oulun kaupunginvaltuutettu Hanna Sarkkinen. Vuoden isännöitsijä 2016 Jari Nieminen. Professori Raimo Lovio. Ja professori Jyri Seppälä. Ja kun me paljon käydään keskustelua tästä ilmastonmuutoksesta ja meillä on jokaisella omia yrityksiämme ratkoa tätä ongelmaa ja varmaan omanlaisia käsityksiämme siitä. Ja mä edustan ainakin sitä semmoista kantaa, että voiko yksittäinen ihminen nyt niin hirveästi tehdä tämän asian eteen. Ja olen omassa elämässäni joutunut tietysti miettimäänkin erilaisia, palaan niihin sitten myöhemmin, erilaisia vaihtoehtoja. Mutta kun tämän keskustelun nimi on energialoikka, niin nyt mä pyytäisin teiltä erittäin lyhyen, ennen kuin mä menen näihin varsinaisiin aiheisiin, että mitä on energialoikka? No, kyllä se tarkoittaa sitä, että päästään eroon fossiilista polttoaineista kokonaan. Siirrytään sähköiseen liikenteeseen, lämmittämiseen ilman, että tarvii polttaa hiiltä vaikkapa tuossa Meriporissa vieressä ja näin. Sitä on energialoikka. Onneksi meillä on digitalisaatiota, älyä, esimerkki, yksilöitä ja niin edelleen, jolla tämä homma voidaan saada kuluttajat hyppäämään siihen suuntaan. Mutta se on nimenomaan loikka. Se voi aluksi tuntua hankalalta ja mennä jalat vähän hapoillekin, mutta loikka on tehty, niin tuntuu hyvältä. Vakuuttava vastaus. Ja sitten, mitäs mieltä Johanna on? No, energialoikka, se on todellakin koko energiaelämäntavan muutos. Se, että käytetään mahdollisimman puhdasta energiaa, uusiutuvaa energiaa älykkäästi ja energiatehokkaasti. Ja meillä on itse asiassa aika kiire tähän loikkaan, koska nythän hiljattain tutkijat sanoivat, että tässä on oikeastaan 3 vuotta aikaa tehdä radikaaleja muutoksia. Todellakin lähdetään tähän isoon loikkaan. No kiitoksia. Oikeastaan tuo sanoo melkein sen, että teknisillä konsteilla ei tämä kaikki onnistu, vaan nimenomaan asenteiden ja elämäntavan muutoksella. Et se on varmasti aika keskeinen juttu tässä. No mitä se Hanna ajattelee? No mä ajattelen, että energialoikka vaatii sekä niitä teknisiä vempeleitä, teknisiä ratkaisuja ja insinööri, työvoimaa, digitalisaatiota, mutta se vaatii meiltä kaikilta myös uudelleen asennoitumista, uudenlaisia ehkä elämäntapoja, uudenlaisia valintoja, uudenlaista ajattelutapaa. Mutta se tavoite tietysti energialoikassa on vähäpäästöinen ja lopulta päästötön energiajärjestelmä, ja se on välttämätön, jotta me säästetään tämä meidän ihana planeetta tuleville sukupolville. Siinä meillä on tehtävää. On. No Jari. Niin, mä näen energialoikan niin, tässä on puhuttu hienosti, mutta mä ajattelen sitä kansan ruohonjuuritasolta, niin me yhdessä voimme tehdä energialoikan. Ja ajatelkaa, jos me kaikki yhdessä hypätään yhdessä ylös ja tullaan alas, niin se on energialoika.
Se on energialoikka. No niin. Joo, ehkä konkretisoidaan vähän. Nämä on ollut kaikki hyviä vastauksia. Lämmitys on ykköskysymyksiä. Lämmityksessä vähemmän fossiilista ja muutenkin tehokkaasti. Liikenne on toinen avainkysymys. Liikutaan järkevästi ja vähemmän. Ja sitten kaikenlaisia uusia energialoikkaa myös siis semmoista, keksitään uutta ja innostutaan siitä uudesta. Esimerkiksi nyt aurinkoenergiasta, lämpöpumpuista, että ei ole kysymys vaan siitä, että jostakin luovuttaa, vaan me saadaan hienoja juttuja tilalle. Entäs Jyri? No energialoikka, niin se on todellakin hyppäys mahdollisimman nopeasti puhtaaseen ja energiaan ja mahdollisimman vähän energiaa kuluttavaan toimintatapaa, mutta korostan kuitenkin, että tänä päivänä on mahdollisuus myös tehdä rahaa, kun vaan katsoo asioita tarpeeksi pitkällä jänteellä. Eli tämä energialoikka ei ole ikään kuin hyppy tuntemattomaan, vaan mahdollisuus vahvistaa myöskin taloutta pitkällä juoksulla. Okei, mä olin tässä tätä ennen just tuolla toisenlaisessa keskustelussa, jossa käytiin kulttuurista keskustelua ja siellä tultiin kanssa näihin talouskysymyksiin, ja mä luulen, että näissä kysymyksissä se on itse asiassa paljon keskeisempi kuin kulttuurin alueella. Mutta kun mä mietin itse, kun mä olen tanssija, mä mietin itse tätä, että mitä loikka on ja millä tavalla mä olen loikan tehnyt, kun mä olen loikkinut tanssijana niin kuin maasta toiseen ja kaupungista toiseen. Täältä muuten lähtenyt tästä Porin teatterista, joka on tuossa kulman takana. Ja niin mä ajattelin, että mitä loikka vaatii. Loikka vaatii sen, että on hyvä alusta, jolta lähtee. Eli että mistä sä ponnistat. Että se on niin kuin, ja mä luulen, että se on suoraan siirrettävissä niin kuin tähän keskusteluun, että mistä me ponnistamme, mikä on se alusta, mikä on se henkinen maasto, mutta mikä on ihan se fyysinen alusta myöskin. Koska loikan täytyy itse asiassa, sen pitää lähteä täältä alhaalta. Se ei voi lähteä näin päin, vaan että sen täytyy lähteä niin kuin selkeästi alhaalta ja sitten kohota ja olla ilmava ja joustava, jonka varmasti tämänkin niin kuin energiakeskustelun tulisi olla ilmava ja joustava. Ja sitten kun se vie se landaus sen jälkeen, niin sen pitäisi olla niin kuin happy landing, eli onnellinen landaus siihen maahan. Että me tehdään niin kuin siis kaunis kaari tavallaan sillä loikalla. Ja itse asiassa tästä kaaresta, niin mä olen kulttuuri-ihmiset aina haastanut heittämään kulttuurin keihästä. Ja että heittää kulttuurin keihästä muotopuhtaan pitkän ja kauniin kaaren ja jättää vielä merkittävän jäljen sinne kulttuurin kentälle. Niin nyt mä haastan teidät tekemään energialoikan. No, tähän kohtaan mä ottaisin tämmöisen yleisökysymyksen, että kuinka moni teistä uskoo, että pystytte vaikuttamaan ilmastotalkoisiin? Siellä on yksi ryhmä, joka ei usko mitään. Aha, sieltä tuli niinku yksi punainen ja muut tuli vihreitä. Se on hyvä, että on tämmöinen opponenttikin siellä sitten, joka on sitä mieltä. Koska joskus mäkin olen semmoisen punaisen kortin kantaja. Mutta nyt mä pyytäisin kaikilta teiltä panelisteilta niin lyhyen semmoisen noin pari minuuttisen ihan niin kuin havainnollisen esimerkkitapauksen asumiseen energiaan liittyvästä omasta kokemuksesta. Et mikä on se oma kokemus, oliko siinä ongelmia ja miten pääsit eteenpäin? Ja minkälaisia ratkaisuja löysit? Aloitetaan vaikka sieltä ministeristä. Ensinnäkin tuosta loikan pohjasta, niin täytyy sanoa, että kyllä ne hyvä pohja meillä Suomessa on pakkane ja Nokia. Pakkasen takia me ollaan paljon pidemmällä, erityisesti lämpötehokkuudessa, kuin melkein missään muualla. Ja Nokian takia meillä on mobiiliosaaminen, jolla sun ei tarvitse välittää sun tanssilattian lämmön ajallisesta säädöstä, mutta sen voi tehdä automatiikka siellä taustalla, että sä et osallistu siihen kulutuspiikkiin, vaan se tekee sen pari tuntia ennen, etkä itse huomaa tossujen läpi oikeastaan mitään. Mutta tää nyt vaan tämmöisenä sivusyrjähyppynä. Tuohon omaan kokemukseen, niin 4 vuotta sitten päätettiin vaihtaa
vaihtaa täyssähköauto Leafiin meidän perheen autona ja taloyhtiöihin liittyen isännöitsijäänkin, niin myönteinen kokemus silloin siellä espoolaisessa taloyhtiössä, pienkerrostaloyhtiö, jossa on yhteinen parkkipaikka-alue ja vielä naapuriyhtiön kanssa yhteinen parkkipaikkayhtiö ikään kuin, niin saatiin järjestymään ihan hyvin se, että me saatiin se lämpöboksi vaihdettua semmoiseen Enston keskinopeeseen laturiin ja on 90% sen jälkeen kilometreistä on menty sillä löpöllä, joka tulee siitä yöllä noin 4 tunnissa, kun se siinä latailee ja päivän ajot riittää oikein vallan mainiosti siihen. Tässä on nimittäin iso yhteiskunnallinen kysymys, että kun mä olin Porin sähköautoilijoiden kokoutumisajossa toissapäivänä, jossa muuten oli 2 kertaa enemmän sähköautoja kuin vuosi sitten, että hyvä porilaiset siitä, mutta päähuoli, mikä siellä tuli, niin oli se, että kaikissa taloyhtiöissä se ei tunnu olevan ihan näin helppoa. Joskus siinä tulee fyysiset rajoitteet, sulakekoot ja muut, että siellä ymmärtää, että on mistä riidellä, mutta ehkä myös se, että ennakkoluulot siihen, että ei haluta edesauttaa sitä, vaikka yksi osakas olisi valmis maksamaan sen oman lisäkustannuksensa, niin sitä, että joku siirtyy sähköautolle, mä pelätään, että se aiheuttaa jotain. Ja tämä on ihan dramaattinen juttu meidän täytyisi. 15 vuodessa vaihtaa aika paljon öljyautoista esimerkiksi sähköautoihin, ja jos se kaatuu siellä arkielämässä siihen, että taloyhtiön kanssa tulee hankausta, niin se jää tekemättä. Tämä on ehkä haasteena vähän isännöitsijäpuolellekin, koska sieltähän se lähtee se muutos sit yhtiöissä, että asenne on kohdallaan ja on selvät oppaat. Kiitoksia. No, kiitoksia. Ja sitten Johanna, oma kokemus ja mitkä on niinku ne, miten pääsit eteenpäin. Joo, ihan ensiksi minunkin täytyy kommentoida sinun Jorma erittäin upeaa kielikuvaa ja vertausta tästä omasta loikasta. Mä itse näen, että tavallaan tuo alusta on ne poliittiset päätökset ja se ympäristö, mitä me rakennetaan, että sinun on helppo loikata hyvin, on helppo tehdä ekologisia, hyviä, joustavia, helppoja valintoja. Mutta nyt niihin omakohtaisiin kokemuksiin. Eli tämä nyt liittyy ensin pientaloon, kun siitä on jo vuosia, kun vaihdoimme öljylämmityksen maalämpöön. Ja olen ollut kyllä todella hämmästynyt siitä, miten hienosti systeemi on toiminut, miten helppo tämä vaihdos oli. Varsinkin kun meillä on patterivesikierto, niin se kävi ihan käden käänteessä tämä maalämpöön siirtyminen. Ja itse asiassa olen ymmärtänyt, että maalämpö on kyllä vaihtoehto kerrostaloillekin, että tämä on tulossa. Mutta sitten toinen asia, joka liittyy myös osittain taloyhtiöihin, minkä mä luulin liittyvän vain pientaloihin, on se, että kun tein tässä aloitteen siitä, että voitaisiin nettolaskuttaa sähköä, että jos sinulla jormaa vaikka aurinkopaneelit katossa ja haluat syöttää sitten ylijäämäsähköä verkkoon, niin saisit sitten korvauksen siitä verkkoon syöttämästäsi sähköstä. Ja tällaista järjestelmää meillä ei ole, että se pitäisi näin tehdä. Ja se olisi melko tarpeellista. Se edistäisi pientuotantoa, aurinkopaneeleja. Ja mä oon jutellut monien asiantuntijoiden kanssa tästä aloitteesta ja siihen liittyvistä kysymyksistä. Mä oon hämmästynyt siitä, että heidän mukaansa olisi erittäin tärkeä nimenomaan taloyhtiöille, että voitaisiin niin kuin jyvittää näitä asuntokohtaisesti ja ikään kuin, että se toimisi ikään kuin kannustimena myös taloyhtiöiden uusiutuvan energian järjestelmiin. Kiitoksia. No, Hanna. Joo, tästä hienosta loikasta pakko sanoa sen verran, että meidän pakko tehdä se loikka. Meillä on onneksi hyvä tasainen alusta, se on meidän loistava osaamisperusteinen yhteiskunta ja talous. Ja vaikka meidän pakko tehdä se loikka, niin mä uskon, että se voi olla iloinen loikka. Että se ei ole välttämättä niin kuin synkkää, vaan se antaa bisnesmahdollisuuksia, se antaa mahdollisuuksia uusiin ratkaisuihin, jopa rahaa säästöön. Että niinku, et nähdään se niinku positiivisena juttuna, koska ihmiset motivoituu paremmin positiivisista asioista. Mutta sitten tähän niinku esimerkkiin, niin mä asuin joitain vuosia sitten sellaisessa melko isossa 60-luvun alussa rakennetussa kerrostaloyhtiössä. Siellä oli tosi paljon asuntoja ja sitten silloisen kumppanin kanssa sit alettiin miettiä sitä, että miten tämä niinku saataisiin niinku toisaalta lämmityskustannuksia alemmaksi, mutta sit toisaalta sitten tehtyä myös sitten ilmastoystävällisiä tekoja. Ja lähdettiin sitten selvittämään poistoa
ilman lämmön talteenottojärjestelmää. Tehtiin vähän laskelmia itse ja tultiin siihen lopputulokseen, että se olikohan 5 vuotta ja se maksaisi itseään takaisin. Eli erittäin hyvä niin kuin investoinnin takaisinmaksu ja todella kannattava investointi. Ja sitten tämä toinen puoli lähti sitten taloyhtiön hallitukseen ajamaan sitä asiaa eteenpäin. Ei se ehkä ihan helppo ollut ja itse asiassa me muutettiin pois siitä taloyhtiöstä. En tiedä, toteutuiko se sitten, eli tämä tarina jää hieman avoimeksi. Mutta joka tapauksessa niin kuin, se kävi aika selväksi, että se olisi niin kuin taloudellisesti kannattavaa, mutta että hieman siinä ehkä asenteet sit tulee vastaan. Ja oikeastaan tämän inspiroimana mä sit tein lakialoitteen eduskunnassa siitä, että vanhoissa asunto-osakeyhtiöissä, pääasiassa tietysti kerrostaloissa, ehkä myös rivitaloissa, niin voitaisiin näitä energiaremontteja, niin osakkaat vois kotitalousvähennyksinä sitten niitä rahoittaa, koska tämähän on vähän erilainen tilanne, että jos sä asut omakotitalossa ja sä teet energiaremontin, niin sä saat kotitalousvähennykseen sen, mutta asunto-osakeyhtiössä et. Okei. Kiitoksia tästä valaistuksesta. No niin, ja sitten me mennään Jariin. Kiitos. Munkin on pakko ottaa, Jorma, tuohon sun loikkaan kantaa. Ei huono. Ja, kiitos. Mutta tietysti ammatin kautta on saanut aika paljon kokemuksia erilaisista energiatehokkaista urakoista. Mä laskin tänne tullessa, että niitä on yli 30. Mutta se, minkä mä muistan kaikkein parhaiten, on ensimmäinen. Sitten on yli 10 vuotta aikaa, iso rivitaloyhtiö, alettiin funtsia, että vaihdetaan tuo öljylämpö maalämpöön, ja sitten ei ollut paljon vielä kokemuksia, että miten se maalämpö edes toimii. Se yhtiökokous kesti yli 4 tuntia, kun se päätös tehtiin, ja lähinnä keskusteltiin siitä, että miten maalämpö toimii. Mä muistan, paras kysymys oli, että porataanko se reikä niin syvälle tulemaan keskeltä sitä lämpöä sitten saadaan aikaiseksi, mutta okei, me saatiin se päätös aikaiseksi, että vaihdetaan maalämpöön. Itsekin silloin vielä vähän nuori ja kokematon isännöitsijä ja olin tosi tyytyväinen. Ja se itse urakka meni tosi hyvin. Tehtiin kesällä, se meni viikossa ohi. Auta armias, kun tuli marraskuun ja kylmät kelit, niin isännöitsijän puhelin soi koko ajan. Mitä mä sanoin, että ei toimi, ja täällä on kylmä ja täällä on 15 astetta, ja sitten lähdettiin tutkimaan, mikä homman nimi siinä oli, ja jouduttiin vaihtaa patterit ja termostaatit ja uudestaan säätämään lämmityksen tasapainotus, mutta sillä hetkellä mä päätin, että nyt mä otan asioista paremmin selvää, ja niin hyvä mä en ole, että mä tarvitsen asiantuntija-apua. No niin, kyllä. Ja sitten mennään Raimon puoleen. Joo, no mulla on pitkä historia ehkä, mun ensimmäinen tai loikasta piti sanoa. Niin. Yksi loikka ei riitä, vaan tarvitaan vähintään 3 loikkaa. Mulla ensimmäinen loikka oli se, että parikymmentä vuotta sitten innostuin edistämään tuulivoimaa. Silloin sitä ei ollut vielä hirveästi, tällä hetkellä sitä on jo 5 terawattituntia, mutta silloin oli aika vähän. Oli osuustoiminnallinen yritys, perustettiin, ja mun sähköstä 10 000 kilowattia on tullut siitä lähtien sieltä. Sitten tehtiin asun rivit tämmöisessä 52 rakennetussa talossa, joka on omakotitalo, ja tehtiin remontti. Otettiin vanhat keinot käyttöön, kotimainen vähäpäästöinen uuni, poltetaan puuta. Lämpöpumppu. Näillä 3 ratkaisulla päästiin sähkön kulutuksessa 12 500 kilowattituntia, joista 10 000 oli tuulivoimaa. Ja viimeinen loikka oli sitten, kun tullaan se landing. Aurinkopaneelit katolle tuottavat sen lopun. Mä tuotan nyt yhtä paljon sähköä, kun mä kulutan, ja kaikki on puhdasta. Tämä on tämmöinen tarina. Se on täysin mahdollista. Mä en ole tekninen ihminen. Felicitation. Mutta sitten mä innostuin niin paljon, että mä olen mukana Lähienergialiitossa ja on sen itse asiassa puheenjohtaja. Lähienergialiitto on liitto, joka ajaa näitä uusia energiamuotoja. Kiitos.
Entäs Jyri? No joo, tässä loikassa tietenkin tämä oma henkilökohtainen loikka on tärkeää, mutta sanoisin näin, että on hyvä laittaa myös niitä kanssaihmisiä ympäristössä loikkimaan. Ja vielä ehkä niin, ettei itsekään tiedä. Mun tämä esimerkki liittyy tähän. Vuonna 2008 jouduttiin semmoiseen tilanteeseen, että muuton takia mentiin väliaikaisasuntoon. Ja se asunto oli sitten tämmöinen joskus 60-luvulla tehty kerrostalo. Ja kas kummaa, kun siinä ensimmäisen yön olin hikoillut ja ihmetellyt, vaikka oli huhtikuun loppupuoli, sisälämpötila oli 25 astetta. Ja mä aloin sitten etsiä, että mistä tämä voi säätää. Ei löytynyt mistään säätöä. Ja sitten ihmettelin sitä kovasti ja sitten aamulla menin viemään roskia ja kas kummaa, siinä oli sitten naapuri, joka poltti tupakkaa ja kysyinkin, että hei, että mites tässä nyt oikein pystytään säätämään tätä sisälämpötilaa, että ei sitä pysty. No miten tämä nyt sitten on mahdollista? Joo, ainoa mahdollisuus, että laittaa ikkunat auki ja mä katoinkin, siinä oli joku 50 asuntoa, niin siellä oli melkein joka toisella ikkunat auki, oli siis huhtikuu. Mä ajattelin, että ei voi olla totta. Soitin isännöitsijälle, kysyin sitä, että miksi tämä oikein johtuu. Joo, tämä säädetään, tämä tulovesi niin kuin kaikille yhteisesti. Sitten mä sanoin tämä ongelma, että ei kun pitää viedä yhtiökokoukseen. Mä sanoin, että ei, älkää nyt viittikö, että tässä on selvä ongelma. No, se oli puhelinsoitto paikalliselle energialaitokselle. Kaverit tuli säätää, se laitettiin 21 asteeseen. Eli tässä tehtiin melkoinen kädenjälki, sanotaan näin, ihan esittämällä tyhmiä kysymyksiä ja varmaan kaikki oli ihan tyytyväisiä. Kukaan ei ole kuitenkaan ainakaan valittanut, että lämpötilat muuttuu. Kiitoksia näistä kommenteista ja mulla jäi joitakin sanoja näistä tässä mieleen ja tuossa kun Kai käytit semmoista sanaa kuin sulakekoko, niin tämä ei liittynyt millään tavalla tähän, mutta mulle tulee mieleen koulumuisto tästä, miten mun fysiikan opettajani pilkkasi mua suhteessa sulakkeisiin ja sanoi, että tuskin osaat edes sulaketta vaihtaa. Et se siitä. No mutta sitten Johanna, sä käytit näin, että poliittiset päätökset, että sulla oli semmoinen termi siinä, niin onko meillä olemassa riittävästi sitä poliittista tahtoa, että me saadaan tämä muutos aikaiseksi vai onko vielä niinku havaittavissa niinku jyrkkyyttä ja vastustusta paljon? Minusta niin kuin ottaen huomioon, että miten vakavassa tilanteessa me itse asiassa ollaan, että vaikka täällä on nyt ihana kesäpäivä ja meidän elämä menee tässä niin kuin nyt, että me ei huomata sitä ilmastonmuutoksen nopeutta ja osata ehkä niin kuin niitä valtavia riskejä, mistä asiantuntijat puhuu, niin tarkkaan ottaen hahmottaa, niin minusta poliittinen järjestelmä ei ole vielä täysin herännyt tähän asiaan. On toki hienoa, että meillä on Pariisin ilmastosopimus, se antaa toivoa, mutta jo pelkästään Suomen hallituksen päätökset, kun Pariisin sopimukseen kuuluu se, että pidetään huoli hiilinieluista, että ne ei vähene, niin tietenkin bioenergiassakin täytyy olla tietty raja sitten, ettei hakata kaikkia metsien hiilinieluja pois, koska sehän on sama asia kuin päästö. Ja tästäkin asiasta nytten Suomen hallitus pullikoi Brysselissä ja kuitenkin ilmastoasiantuntijat tietävät sen, että myös nieluja täytyy säästää. Että tässä oli yksi esimerkki, että ei ole ihan täysin hereillä. Millä tavalla me saataisiin sitten niin kuin tämä poliittinen tahto ja kaikki vakuuttuneeksi siitä, että me tarvitaan se pohja, missä me ponnistetaan se loikka? Ihan niin kuin Kailla olisi tähän niin kuin kommentoitavaa. No, onhan tässä hirveästi onneksi menty eteenpäin, jos ollaan nyt optimistisia näin kauniissa kesäillassa, että vielä 2 vuotta sitten esimerkiksi hiilestä luopumiseen 2030 mennessä suhtautui suurin osa energiayhtiöistä huomattavasti negatiivisemmin kuin tällä hetkellä. Että hyvin moni, vaikkapa kotikaupungissa Espoossa, meidän yhteisessä kotikaupungissa, niin Fortum on tehnyt skenaariot, joilla 2030 mennessä Suomen ajan hiilivoimalaa ei enää normaalioloissa käytetä. Että se on niin kuin hyvin nopea tämä muutos ollut. Ja kyllähän tämmöinen, niin kuin sanotaan, kiinnostus. Mä nyt ollut täällä 3 hyvin samantyyppistä energiamurrosta käsittelevässä paneelissa, ja kaikkialla on ollut paljon väkeä, ihmiset alkaa uskoa tähän, että tämä toimii. Ja kyllä se myös eduskunnassa sanotaan, että semmoiset puheet, joita vielä 5 vuotta sitten olisi vastustettu, jotka olisi ollut marginaalisia, niin nyt on niin kuin mainstreamia. Tuohon bioenergian käyttö ehkä sen verran täytyy sanoa, kun suoraan Johanna tuossa hallitusta parjasi, että mä olen samaa mieltä siitä, että me ei voida siis korvata kaikkea öljyä
puulla. Ei edes kaikkea hiiltä pääkaupunkiseudulla, eikä me onneksi tarviikaan. Me siirrytään älykkäämpiin järjestelmiin, mutta samaan aikaan niin Suomen metsien kasvu, vuotuinen kasvu on joka tapauksessa koko ajan lisääntymässä, onneksi hyvän metsähoidon takia. Ja toisaalta se hakkuu suorite, niin se 80 miljoonaa kiintokuutiota on ollut jo 4 vuotta tavallaan aika yhteinen skenaario, mitä se 2030 tulisi olemaan, ja se biopolttoaineiden, varsinkin nestemäisten osuus siitä on niin kuin hyvin pieni, että 4-5 miljoonaa lähinnä niin kuin virhemarginaali, että se ajatus, että me ollaan nyt niin kuin hallituksen takia polttamassa Suomen metsät tankeissa, niin se ei niin kuin ihan pidä kutinsa, ja lähinnä se lobbaus EU:ssa nyt kohdistuu siihen, että me ollaan tietysti ärtyneitä, jos vertailuvuodet, kun lasketaan sitä nielua, on semmoisia, että ruotsalaisille ne on edullisemmat kuin Suomelle, niin sehän nyt ei voi kenenkään takia käydä tietysti, eikö niin? Sanoisin muuten vielä Raimon tuohon hyvään tarinaan siitä, miten paljon vaikutti, että pääsi oikeastaan omalla sähkönkäytöllään niin kuin täysin uusiutuviin. Toi on hyvä, mutta huomata myös sen, että vaikka tämmöisessä ratkaisussa, jossa sä ikään kuin lämpöpumpulla ja sitten aurinkopaneeleilla ja osin takalla hoidat niin, että sä vuoden aikana nettomääräisesti käytät ja tuotat itse yhtä paljon, niin toisaalta tärkeintä on nyt jo ja varsinkin tulevaisuudessa se, että niinä huippukulutushetkinä, jotka on tyypillisesti kylmiä, pimeitä, pakkasiltoja, niin mitä me silloin tehdään, ja silloin olisi tärkeää, että se ajallinen kulutus mieluummin siirtyisi edes vaikka puolivuorokautta tietyissä laitteissa ja saataisiin varaavia järjestelmiä, jotka varaa lämpöä. Sillä on niin kuin isompi arvo oikeastaan kuin sillä, että tämmöisenä päivänä tuottaa sähköä tai lämpöä, koska tämmöisenä päivänä sitä ei oikeastaan tarvita. Ja tämän takia se ei ole ihan yksinkertaista mun mielestä, että netotettaisiin kesällä tuotettu oma sähkö siihen sähköön, jota käytät jouluaattona, kun kaikilla on kinkutuunissa ja on kylmä. Että tämä vaatii tämä nimenomaan, että jos jotain jää mieleen, niin se ajallinen ajoitus, ja se on myöskin kiinteistötekniikassa iso asia, että miten me saadaan sitä ajallista ajoitusta automaatiolla sillä Nokia-osalla sitä meidän pohjaa, mihin mä aluksi viittasin, niin älykkäästi säädettyä. Ilman, että meidän itse tarvii kauheasti huomata mitään, mutta me saadaan se meidän iso ongelma ikään kuin vähän pienemmäksi kuin mitä se nyt on ollut. Joo, kiitoksia. Sä käytit tuossa sanaa usko, että se usko niin kun näihin asioihin on lisääntynyt, niin se tuo mulle vaan mieleen ihailemani Charlie Chaplinin lauseen, kun hän sanoi, että usko on jokaisen saavutuksen alku. Ja jos meillä ei ole sitä uskoa, niin mitä me saavutamme? Mutta sitten, Hanna, sä käytit tämmöistä semmoista termiä tuossa kuin iloinen loikka. Ja musta on ihanaa, että sä toit tämmöisen niin kuin positiivisen näkökulman tähän näin, että millä tavalla tämä positiivinen asenne niin kuin on välttämätöntä tässä näin. Ja silloin me saadaan paremmin aikaiseksi. Me uskomme ja meillä on vielä positiivinen asenne, niin täytyy luottaa siihen, että maailma muuttuu ja siitä tulee vielä ja paranee ja koko ajan mennään eteenpäin. Mutta sitten, olitko sinä, kun käytit tämmöistä sanaa kuin poistoilma? Niin mä esitän tyhmiä kysymyksiä, niin mitä se kerrostalous tarkoittaa? Mä luulen, että täällä asiantuntijat osaa paremmin sen teknisen järjestelmän kertoa, mutta siitä poistoilmasta otetaan se energia, mitä siinä on, niin talteen. Tämä on niinku tämmöinen perusvastaus. Mutta tähän ilolla loikkaamiseen, niin usein kun puhutaan ilmastonmuutoksen torjumisesta, niin puhutaan siitä, että kuinka kallista se on, kun pitäisi miettiä näitä vaihtoehtoiskustannuksia. Että kuinka kallista se on, jos me ei torjuta ilmastonmuutosta ajoissa. Se on kyllä aivan helvetin kallista. Et se on paljon kalliimpaa. Ja tämä pitäisi aina ottaa niinku mieleen. Ja mitä aikaisemmin me tehdään ne ratkaisut, sen helpompaa se on ja sen halvemmaksi se tulee. Eli ehkä niinku politiikassa nyt on onneksi päästy keskusteluissa niinku eteenpäin sillä tavalla, että kukaan Suomessa noin yleisesti ottaen ei kiistä ilmastonmuutosta ja sen torjunnan tärkeyttä, mutta on vähän silleen, että no ootellaan, mutta kun ei meillä ole oikeasti meille aikaa, meidän on tehtävä se nyt, ja tämä kiireellisyys on se, mitä ei ole ehkä ihan hahmotettu. Mutta yhdestä asiasta mä kiitän Donald Trumpia. Kyllä, kiitän häntä yhdestä asiasta. Ja se on se, että musta tuntuu, että hänen valintansa on jotenkin Suomessa ja Euroopassa vahvistanut, jopa vahvistanut meidän sitoutumista
niin kuin Pariisin ilmastosopimukseen, energiakäänteeseen ja ilmastonmuutoksen torjumiseen, kun on katsottu, että hoho, mikä tyyppi, että ihanko totta, että hän niin kuin tuolla tavalla sekoilee ja aikoo irtautua Pariisin sopimuksesta, että me ainakin niin kuin tehdään tämä juttu. Että se on niin kuin tämmöistä positiivista vahvistusta. Kyllä, ja tavallaan sen vastuun kasvattamista, kyllä, että me tunnemme niin kuin suuremman vastuun. Mutta ihan niin kuin Raimo, sulla olisi ollut siihen poistoilma-asiaan. Tai, joo, niin. Jotain mieleen tästä keskustelusta, niin muistakaa taikasana, aina kun olette vaikeassa pannassa, niin sanon, onko sulla pilppi, poistoilmalämpöpumppu. Eli Suomessa on valtavasti kerrostaloja, joissa ei ole poistoilmalämpöpumppua, joka tarkoittaa, että 20 asteista lämpöä pannaan harakoille, siis todella paljon. Tämä on erittäin iso juttu. Ja 5 vuoden takaisinmaksuajalla poistoilmalämpöpumppu, samanlainen kuin maalämpöpumppu, poistaa tämän ongelman, se lämpö hyödynnetään sieltä. Että kun menette seuraavaan yhtiökokoukseen, niin kysykää isännöitä sieltä, että onks meillä pilppi? Mun on pakko vastata, sä oot siinä suhteessa ihan oikeas, mutta todellisuudessa se hyötysuhde tulee vasta, kun sulla on 4 tai enemmän kerroksia kerrostalossa. Joo, okei. Et alle ei. Mutta kyllä, sitten tässä keskustelussa kävi vielä tämän, sekä Johanna että Jari, niin te toitte tämän maalämmön, niin ymmärsinkö mä oikein, että sulla oli kokemus omakotitalossa ja sulla oli taas kerrostalossa, että se oli niin kuin, että mä käsitin sen, mä halusin vaan tämän tarkistaa, että mä käsitin sen oikein. Ja no sitten Raimo käytti tässä semmoista sanaa kuin tuulivoima. Ja tässä oli semmoinen, Helsingin Sanomissa oli vähän jo muutama päivä sitten Heli Saavalaisen kirjoitus, että paljon melua tuulivoimasta. Ja mua jäi tässä, täällä on monta asiaa, että tätä äänen voimakkuutta ja moni kokee sen häiritsevänä ja erityisesti tämmöinen lause jää mun mieleen, tai haluan poimia tästä tämmöisen lauseen, että moni pitää melua ärsyttävänä, jos voimala näkyy kodin ikkunasta. Miten vastaat tähän? No näitä tuulivoimaan liittyviä ongelmia on tutkittu erittäin paljon, ja siis ne on hyvin subjektiivisia kokemuksia, mihin sä viittaat tähän, ja mutta nyt hallitushan tutki tätä asiaa. Nyt mulla on perussuomalaiset ja muut sekaisin, mutta kuitenkin eräiden vaatimuksesta. Ja hallituskin totesi, että tätä ongelmaa ei ole. Eli yleisesti ottaen Suomessa tuulivoimaratkaisut on hyviä. Suomessa siis 5 terawattituntia tehdään tänä vuonna tuulivoimaa, joka on 8% Suomen sähköstä tänä vuonna tullaan tekemään tuulivoimalla. Porin tähän edustalle valmistuu Suomen ensimmäinen merituulivoimala. Että se on, mutta merituulivoima ei ole tämmöinen talokohtainen ratkaisu, että ette voi omakotitaloon tai kerrostaloon rakentaa. Että se on suuren luokan toimintaa, että nämä maalämpö, mistä on puhuttu tässä, ja aurinkopaneelit ja tällaiset on enemmän. Sitten pitäisi puhua vähän kaukolämmöstä vähän tarkemmin vielä, mutta puhutaan vielä siitäkin sitten, mutta tässä on tavallaan niin kuin, että tuuli on, tämä artikkeli loppuu niin, että tuuli on kelpo korvaaja hiilelle. Kivihiilen terveysvaikutukset on moneen kertaan todettu, ilmastovaikutuksista puhumattakaan. No sitten Jyri, sulla oli vielä kommentoitavaa tässä. Tähän tuulivoimaan vielä, että sillä on myös merkitystä, jos näkee sen tuulivoiman, jos tietää, että se itse asiassa pyöriessään tuo itselleen rahaa. Ja tästä on aika paljon kyse, että Suomessa ehkä pitäisi kiinnittää huomiota, että maan omistajat esimerkiksi sais kelpo korvauksen siitä, että tuulivoimia sitten rakennetaan. Ja Tanskassahan tämä on jo keksitty, että siellähän itse asiassa tuulivoimalla tulee peltoalueelle ja maanviljelijät hyvin mielellään sitten myy näitä alueita. Hyvä. Kiitoksia näistä. Ja nyt ennen kuin mä menen seuraavaan kysymykseen, niin jotta ette puutuisi ihan siihen penkkiin, niin me saataisiin tähänkin osastoon vähän enempi energiaa, niin nouskaas ylös. Ja panelistitkin saa kyllä osallistua tähän energialataukseen. Eli
vähän tällainen niin kuin verryttelytte tässä itseänne ja otatte semmoisen niin kuin hyvän asennon, että tunnette maa, tunnette sen maalämmön siellä jalkojenne alla ja saatte siitä voimaa ja annatte sen niin kuin nousta ylöspäin. Koko aika semmoinen kohoava voima ja sitten hyvää ruokahalua. Ja sen jälkeen niin avataan silmät oikein siis todella levälleen. Noin. Ja sitten tehdään kasvojen kohotus, eli nostetaan noi poskilihat ylös. Juuri näin. Ja sitten vielä, joo, ja sitten avataan suu aivan ammolleen. Aivan täyteen. Antaa tulla vaan. Ymmärrätte suomeen. Juuri näin. Hyvä, hyvä. Ja sitten pannaan kaikki ruttuun. Silmät, sieraimet, suu. Rutista. Silmät kiinni. Joo. Ja saa kämmenetkin mennä kaikki ihan semmoinen, niin kuin koko kroppa ruttuu. Ja sen jälkeen vapautatte kaikki alas. Näin. Ja taas tunnette sen maan siellä alla. Ja nyt ajattelette energiaa eteenpäin. Siis suoraan. Ja kallistutte hieman eteenpäin. Eli ohjaatte omaa energiaanne. Ihmisellä on aina joku suunta. Et siinä on, ja vapauta kädet vielä sivulle. Kato, mulla on ne tässä, kun on tämä mikki. Noin. Ja sit palautatte sen siihen keskelle. Noin. Ja viette sen oikealle sivulle. Mahtava koreograafinen tapahtuma. Kun tämmönen, eikö ole? Tämä on maaginen, niin kun ihminen on vähän pois tuosta keskiakselilta, niin sillä on valtava, tämä on suuri dramaattinen kohta. Ja sen jälkeen palautatte taas sen siihen keskelle, erinomaista. Syntyy semmoista herkkyyttä, energia on myös herkkyyttä. Ja viette sen tuonne vasemmalle sivulle, koko kroppa kallistuu vaan sinne. Erittäin hyvä, joo. Koko volyymi, yksi massa, ihminen kallistuu pois keskustasta. Ja taas tuo sen siihen keskelle. Ja sen jälkeen suuntaa energiansa taaksepäin. Pieni kallistuma taaksepäin. Hienoa. Ja palauttaa keskelle. Ja nyt ajattelette energiaa ylöspäin. Yes. Katsokaa, miten tämä koko piha niin kuin kohosi ylöspäin, että energia nousi ylös. Hienoa. Ja sitten viette sen itsenne sisään. Energia, joka kääntyy itsenne sisään. Se on pitkä matka. Siinä on paljon kilometrejä. Joo, sulkematta silmiä. Pysytte vielä tässä puistotilassa. Ettei ruveta tunnelmoimaan. Noin. Ja sitten avaatte silmät taas siellä. Just noin. Ja nyt ajattelette näitä kaikkia suuntia. Elikkä eteenpäin, sivulle, taakse, toiselle sivulle, ylös ja sisään. Ja tällä tavalla ohjaatte omaa energiaanne kaiken aikaa. Ja tätä voi vaikka bussia odotellessa voi vaikka harjoitella tämmöistä näin, että miten mä löydän sen oman keskustan ja oman energiani. Koska sillä energiallahan sä viet sitten asioita eteenpäin myöskin. Ja minä uskon henkilökohtaisesti niin, että kun teette tätä harjoitusta, niin ihminen löytää oman sisäisen valonsa, energiansa, ja alkaa loistaa. Ja sillä tavalla valaisee koko ympäristönsä. No niin, voitte istua ja taputtaa itsellenne. Ja tämä seuraava kysymys viekin sitten näihin valoihin ja muihin. Että minkälaisia esimerkkejä, millä olisi niinku aidosti merkitystä ilmastonmuutoksen hillintään ja asioille, jotka ja ne ratkaisut, jotka olisi siinä tärkeitä, koska mä olen niinku omassa arkipäivässäni vaan miettinyt semmoistakin asiaa, että kun mulla on tapana, kun mä tuun kotiin, niin että mä laitan kaikki valot päälle ja enkä kanna siitä yhtään niin kuin huonoa omatuntoa, koska sen jälkeen kun mä näin New Yorkin noin jouluvalot, niin jos mä sytytän 4 valaisinta kotona, niin mikä on tämä suhde tässä näin, niin kuin, että onko sillä niin kuin lopultakaan mitään merkitystä, että montako lamppua mä sytyttelen. Ja sitten tulee myöskin semmoinen niin kuin,
semmoinen esimerkki mulle tuli mieleen myöskin, että mä oon aina ihmetellyt, kun mä lataan kännykkäpuhelintani, niin siihen tulee yhtäkkiä, että irrota se sieltä seinästä, että et säästät energiaa. Ja sitten kun mä katson, mulla ei ollut mitään muuta sähkölaitetta päälle, niin eihän se näy edes siellä, niin kuin siinä niin kuin koko se kulutus ei näy edes siellä niin kuin mittarissa lainkaan. Niin minkä takia tämmöisiä laitetaan puhelimeen, että onko se joku niin kuin silmän lumeeksi ihmiselle, että nyt sä saat hyvän omatunnon, kun sä irrotat ton noin tuolta. Että musta se on niinku ihan järjetön tavallaan. Mutta mä antaisin nyt tässä kuitenkin professoreille ensiksi puheenvuoron, että Raimolle ja Jyrille, että miten tämä niinku esimerkkejä tästä ilmastonmuutoksen hillinnästä. Joo, toi lamppuasia on yllättävän suuri, valaistus on yllättävän suuri, vaikkei se ole tärkein ongelma, mutta se on siitä hauskaa esimerkki, että siinä on yksinkertainen ratkaisu. Kaikki hehkulamput hiiteen ja LED-lamput tilalle. Ja se on tällä hetkellä jo edullista ja niin poispäin. Et ei kannata edes odottaa, että se hehkulamppu loppuu ja sitten vaihtaa, vaan se on ongelma ja sitten polttaa ihan rauhassa. Sitten siinä kännykkälaturissa, niin siinä todellakin ihan pieni virta on aina, kun se on seinässä kiinni. Ja kun se ottaa pois, niin siinä ei ole sitä virtaa, mutta se ei kaada sun energiataloutta. Et suurin energiatalouskysymys on ehkä tällä hetkellä on lämmitys. Oli sitten kysymys kerrostalosta tai omakotitalosta. Lämmityksessä käytetään eniten fossiilista polttoainetta. Ja kun meidän piti puhua kerrostaloista ehkä täällä aika paljon, niin suomalaiset kerrostalot lämmitetään pääsääntöisesti kaukolämmöllä. Ja kaukolämpö on erittäin hyvä asia. Siinä ei ole sinänsä mitään ongelmaa, mutta ongelma on se, että kaukolämmöstä suuri osa tehdään fossiilisella energialla. Mä tarkistin tuossa Porin Energian, jos täällä on porilaisia. Viime vuonna Porin kaukolämmöstä fossiilisen osuus on pudonnut, mutta edelleen 44%, siis puolet Porissa käyttämästänne kaukolämmöstä on fossiilista energiaa. Se Porin Energia, se hiililaitos, joka täällä on, niin hän sanoi näin, että tällä hetkellä valmistellaan sen sulkemista. Eli se ollaan vetämässä kokonaan pois markkinoilta ja se on iso juttu, eli hiilivoiman vähennys. Mutta joka tapauksessa, jos olette kaukolämpöjärjestelmässä, niin teidän ongelma voi olla se, että se energiayhtiö tuottaa sitä fossiilisilla. Ja siihen on yksittäisen ihmisen vaikea vaikuttaa, että millä Helsingin Energia tai Porin Energia tuottaa sitä. Mutta no täällä Porissa esimerkiksi voi tehdä sitä, esimerkki on mitä Helsingissä käytetään, että te voitte vaatia, että meidän kerrostalo ostaa ainoastaan kaukolämpöä, joka on tehty uusiutuvalla. Jos Porin Energia tekee 56% puulla ja muulla uusiutuvalla, niin teidän taloyhtiö voi vaatia sitä, että sitä meidän nostamasta kaukolämmöstä 100% olisi sitä uusiutuvaa. Näin voidaan tehdä Helsingissä ja monessa muussakin energiayhtiössä. Se on yksi tapa, millä te voitte mennä sanomaan, että lämmitys on. Täällä on aika paljon nyt puhuttu sitä maalämmöstä, niin maalämpöä voidaan tuoda myös kerrostaloihin, että se pystyy kilpailemaan tällä hetkellä kaukolämmön kanssa, riippuu tilanteesta. Sittenhän ST1 yrittää rakentaa geotermistä energiaa tällä hetkellä Espoossa, eli tarkoitus on porata 7 kilometriin. Josta tuotaisiin sitten kaukolämpöä. Sieltä tulee 120 asteista vettä, kun ollaan 7 kilometrissä, eli voidaan suoraan panna kaukolämpöön. Mutta valitettavasti mun tietojen mukaan tällä hetkellä tilanne on se, että poraustekniikka ei sittenkään ole vielä ihan riittävän hyvä. Se on riskialkis, mutta se, minkä he pystyy tekemään, on poraamaan 2 kilometriin erittäin nopeasti. Se tarkoittaa, että tämmöisissä suurissa kohteissa kaukolämpö voidaan korvata taloudellisesti järkevästi maalämmöllä ja geoenergialla. No ehkä mä lopetan tähän, mutta siis muistakaa tämä, että lämmitys on ihan ykköskysymys, kun te mietitte omaa energian käyttöä. Ja kerrostalossakin siihen voi vaikuttaa. No niin, otetaan Jyrin näkemys vielä sitten. Niin, ole hyvä. Lämmityksen osuus on tosiaan saattaa olla 65% niin kuin asunnon energiakulutuksesta, mutta sanoisin näin, että mihin Jorma oli törmännyt, niin tietenkin pienistä
puroista kasvaa iso virta, mutta tässä tapauksessa sanoisin näin, että on hirveän tärkeää, että ymmärtää sen oman asumisen energiakäytön ja siihen liittyvät päästönäkökohdat. Ja sitä vartenhan meillä on olemassa tämmöisiä henkilökohtaisia hiilijalanjälkilaskureita, ilmastodietti esimerkiksi. Ja on kyllä järkevää, että nimenomaan sitten hahmottaa ne osa-alueet, mihin pystyy vaikuttamaan itse henkilökohtaisilla ratkaisuilla, mutta sitten se useimmiten on se, että ne isoimmat vaikutukset tulee niiden yhteisten päätösten kautta, jos asuu osakeyhtiössä. Ja silloin, jos se on suinkin niin kuin järkevää, sanotaan taloudellisesti, niin lähtee ajamaan sitä määrätietoisesti eteenpäin taloyhtiössä esimerkiksi ilmanvaihtoon tai johonkin muuhun liittyen, mutta voin sanoa sen, että kyllä siinä se aika iso juttu on se, että jos ei ole sitä taloudellista perustetta, niin on hirveän vaikea saada niitä asioita sitten yhteisillä päätöksillä eteenpäin. Siellä kyllä löytyy aina vastustajia, että se pelkkä hyvä tahto ei vielä riitä. Mutta sanoisin näin, että ymmärtämällä sen kokonaisuuden, niin siitä on helppo lähteä sitten rakentamaan sitä omaa polkuaan siihen loikkaan. Tavallaan tätä tietoa lisäämällä myöskin, niin kuin, mitä me tässä nyt saamme. Mutta Hanna, sulla oli selvästi tähän vielä kommentoitavaa. Joo. Mä aika paljon kierrän kouluissa puhumassa nuorille tai kutsutaan eri asioista ja politiikasta ja kansanedustajan arjesta. Niin mä usein niin kuin sanon lapsille ja nuorille sitä, että jos sä heität yhden roskan maahan, niin eihän se on niin kuin yksi roska, että voi ajatella, että so what. Mutta sitten kun kaikki heittää yhden roskan, joka päivä heittää roskaa, niin me hukutaan paskaa. Niin tämä koskee myös tätä energiakulutusta ja näitä niinku ympäristövalintoja. Että eihän se, niinku se yksi, ainoastaan se sun pieni toiminta, mutta kun meitä on täällä kohta 7 miljardia, kun me kaikki tehdään niitä valintoja. Ja sitten tietysti ne yksittäiset valinnat, niin ei voi ajatella, että kuluttaja yksittäisillä teoillaan ratkaisee ilmastonmuutokset. Kyllä meidän niin kuin poliitikkojen tehtävä, meillä on se suurin vastuu. Meillä on ehdottomasti suurin vastuu, mutta sitten pienessä mittakaavassa niissä taloyhtiöissä, yhtiökokouksissa ja taloyhtiöhallituksessa, niin siinä voi ihan tehdä jo todella paljon sen, niin kuin sen yhteisen talon ja sen yhteisen asumismuodon sille ilmastokuormitukselle. Kiitos. Mutta Kaila on tähän selkeästi vielä niin kuin lisättävää. Niin, ja erityisesti jatkona Hannan, niin että meidän poliitikkojen vastuu on tehdä niistä fiksuista valinnoista kannattavia ja edullisia. Ja erityisestikin välttää sellaisia tilanteita, että me säännöksillä tai veroilla niin kuin estetään kuluttajaa tienaamasta fiksuilla valinnoilla. Ja tässä tavallaan vähän palaan siihenkin, että Jorma voi ihan rauhassa käyttää kaikki valot päälle ja pihavalotkin päälle ja valoheittimenkin päälle silloin, kun on plussa-asteita, mutta sitten kun on se kylmin ilta, niin laita ne silloin pois päältä, koska silloin jokainen megawatti, mitä tarvitaan lisää sähköjärjestelmään, niin tulee fossiilisista, saastuttavimmista ja kalleimmista laitoksista. Ja nyt meillä vaan on ihan nyt konkreettisena toimenpidekysymyksenä, niin tällä hetkellähän sähkövero ja siirtomaksu on kiinteitä, ja ne muodostaa viime vuosina jopa 3/4 kuluttajan sähkölaskusta, jolloin tavallaan kuluttaja ei kauheasti, sä et kuitenkaan kauheasti hyödy siitä, vaikka se tekisit niin kuin mä äsken neuvoin, koska se, vaikka se sähkön hinta todellisuudessa vaihtelee siellä tukkumarkkinoilla pirusti, niin sun sähkölasku on pääosin tätä meidän päättämää sähköveroa ja siirtoyhtiön määräämää kiinteätä maksua. Ja tässä olisi tärkeää, että esimerkiksi sähkövero muutettaisiin prosentuaaliseksi, jolloin se voimistaisi niitä hintavaihteluita, sä voisit tienata sillä, että koska sä kulutat, sä voisit tienata jopa niin, että sä tuotat sinne jollain kuntopyörällä tai jollain fiksummalla tavalla sähköä silloin, kun siitä on kaikista suurin pulaa. Ja siirtomaksu muuttuisi myös tehoperusteiseksi, että sun kannattaisi aina pitää se tietyn kulutustason alapuolella. Että tämmöisillä asioilla meidän pitää ikään kuin hoksauttaa ihmisiä porkkanoilla tekemään niitä fiksuja valintoja. Mä luulen, että siinä tämä kumouksen ydinvoima on. Johanna. Kyllä, totta kai jokaisen kuluttajan yksittäisillä valinnoilla on valtavasti merkitystä, kun me yhdessä kuitenkin tehdään tämä kaikki todellisuus. Ja jokainen voi pohtia omaa toimintatapaansa, että kyllä valojen sammuttelukin on ihan fiksua. Ja lapset kouluissa oppii yllättävän hyvin asioita, että muistan, lapset on jo isoja, mutta silloin kun olivat pieniä, niin pitivät kyllä visusti huolen, että jos mä unohdin valot päälle ja lähdin huoneesta pois, että muistan nyt sammuttaa näin, että kyllä meillä on toivo
tulevissa sukupolvissa ja heidän omaksumissaan asioissa. Mutta tietenkin, jos haluaa ihan ammattilaisen apua, niin jokainen voi tehdä vaikka energiakartoituksen omassa kotonaan, että mitä kaikkea siellä voi tehdä, vaikka ensimmäisenä just vaihtaa ne lamput ledeihin. Ja sitten se on muuten tosi jännä, että lainsäädäntö on kuitenkin sen verran hidasta, että sen on vaikea jopa pysyä kuluttajien muutostarpeiden ja toiminnan perässä. Ja sen takia meillä on aina hyvä olla ilmastolaiset päässä kaikissa päätöksissä, ottaa huomioon ilmastovaikutukset, että meidän lapsilla ja lapsenlapsilla olisi täällä parempi olla. Ehkä yksi konkreettinen esimerkki siitä, että tulevaisuuden energiajärjestelmissä se tehokkuus on niin olennaista, että myös sähkön varastointi on yksi keskeinen kysymys. Ja tällä hetkellä sitä aivan kohtuuttomasti verotetaan, että kun täyttää varaston ja tyhjentää varastoa, niin kummallakin kerralla pitää maksaa kuluttajan, vaikka senhän pitäisi olla ihan tällaista automaattista digitalisaation edistämisjärjestelmää, varastointi ja kaikki nämä pullonkaulat, esteet, maksut pitäisi sieltä raivata pois, että kuluttaja voi tehdä niitä fiksuja valintoja. Niin, eli nämä uudet metodit on sitten kuitenkin aika paljon hintavampia, jos mä mitään ymmärrän. Uudet metodit. Mun mielestä Hanna hienolla tavalla kuvasi sitä, että niin kuin loikka on totta kai meille mahdollisuus. Et Suomessa on korkean teknologian osaamista ja sillä maailmalla tulee olemaan niin kuin yhä huutavampi pula, että osataan kehittää älykkäitä järjestelmiä, energiapihejä, systeemejä ja niillä on paljon vientipotentiaalia. Että kyllä se on tavallaan myös win-win-tilanne, että torjutaan ilmastonmuutosta ihan teknologiankin turvin. Totta kai se on win-win siis viime peleissä, mutta Raimo, sinulla oli selvästi tähän vielä lisättävää. Ei nämä ratkaisut ole aina niin, että sanotaan, että lämpöpumput, niin niiden takaisinmaksuajat ovat erittäin lyhyitä ja erittäin järkeviä investointeja. Että ei ole niin kuin mitään syytä olla tekemättä, jos on sellainen kohde. Fortum ja muut energiayhtiöt sanoo, että tällä hetkellä tuulivoima Pohjoismaissa on halvin uusi sähköntuotantotapa. No, oman kokemuksen perusteella aurinkosähköstä voin sanoa, että parempi panna rahat katolle kuin pitää pankkitilillä. Enemmän tulee rahaa siellä katolta kuin pankista ei tule. Pankaa kaikki rahat katolle. Tuulivoima voi ne viedä. Ei ne ole niin kannattamattomia. Tämä on ehkä lämmityskysymys, niin kuin tämä kerrostaloissa asuvat ihmiset ja se kaukolämmön fossiilisen poistaminen, niin se on semmoinen monimutkainen ja voi olla kallistakin joskus, mutta kyllä mä uskon, että siihenkin löytyy ratkaisut. Mm. Tässä on niin kuin taloudellisesti on niin kuin sillä lailla vähän, mä ajattelen, että me tehdään nämä ratkaisut fiksusti nyt ja hyödytään siitä, tai me tehdään ne myöhemmin ja itketään, mutta ei hyödytä mitään. Jyri, sulla on lisättävää vielä. Niin mä sanoisin vielä, että tässä energialoikassa on hyvin tärkeää, että tosiaan poliittiset päätöksentekijät ennakoi asioita. Mutta se ennakointi on varmasti sen takia joskus vähän hankalaa, koska kun on kyse loikasta, niin joku myös häviää siinä tilanteessa. Ja ne, jotka häviää, niin pyrkii tietoisesti myös estämään sitä loikkaa. Haluaa viedä asioita vähän hitaammin eteenpäin, mutta jos me halutaan olla tässä voittajia, niin me nähtävät tarpeeksi kauas. Ja poliitikoilla pitää olla sitä viisautta ja ymmärrystä tehdä niitä oikea-aikaisia ratkaisuja, jotta me otetaan siitä etunoja. Eli mä näen kuitenkin, että tässä on aina ne häviäjät ja voittajat, mutta meidän pitää katsoa kansantaloudellisesti ja koko kansan näkökulmasta se iso kuva, eikä kuunnella vaan jotain hetkellisiä mielipiteitä, jotka tietenkin siinä hetkessä varmaan on perusteltuja. Mahtavaa, toi vie mut jo tähän niin seuraavaan kysymykseen, mutta ennen kuin mä esitän sitä, niin tässä, oliko se Hanna vai Joanna, kun käytti sä lapsista annoit esimerkin, niin lapsilta todellakin oppii. Mulla kävi sillä tavalla kerran, että kun olen yksin asuja ja mulla oli vieraana pari lasta, ja sitten mä olin pesemässä hampaita ja juoksutin sitä vettä, siis annoin sen vaan valua sen koko hammaspesun aikana, niin toinen niistä pikkupojista huusi, hana kiinni, että sieltä tuli heti niinku selkeä määräys, että mitä sitä niinku tyhmähän se on valuttaa sitä niinku puhdasta vettä suoraan sinne putkeen, että sen jälkeen olen kyllä sulkenut hanan. Mutta ja kiitos.
Niin, mutta tämän mä esittäisin nyt sitten poliitikoille tämän seuraavan, että kenellä sit kunnissa on vastuu tämän asumisen energiaratkaisuista ja niiden muuttamisesta? Että aloitetaan vaikka Kai. Kyse ensinnäkin mun mielestä jopa enemmän on ehkä valtiolla, siis mitä tulee just näihin veroratkaisuihin ja siirtomaksuihin, myös vaikkapa kaukolämpö, mistä ihan oikein Raimo on monta kertaa tässäkin keskustelussa muistuttanut, että puhutaan enemmän lämmityksestä, niin se, että avataanko kaukolämmön hinnoittelua tuntikohtaisesti ja tehdäänkö pääsy helpommaksi ikään kuin sivusta tulevilla tuottajilla, että sä voisit lämpöpumpun ylijäämäenergiaa myydä kaukolämpöverkkoon, jolloin se voimalaitosten osuus siinä pienenisi pikkuhiljaa ja se muuttuisi semmoisi älyjärjestelmäksi. Niin tämä on enemmän kuitenkin valtioiden, energiayhtiöiden, siirtoyhtiöiden, ettei kunnalla ehkä niinkään. Se, missä kunnalla on mun mielestä iso rooli myös rakennusten osalta, on se, että kun isoilla kaupungeilla on isoja vuokrataloyhtiöitä, niin se, että nämä olisivat semmoisia pioneereja siinä mielessä, että ne alkaisivat tehdä näitä syviä lämpökaivoja, joita nyt tiedänkin, että esimerkiksi meillä Espoon asunnot niitä nyt kokeilee monessa muussakin paikassa, ja alkaisi niissä ottaa niin kuin 1000 asunnon kokoluokassa käyttöön esimerkiksi tätä kysyntäjoustoautomatiikkaa, että se joulukin kun paistohetkellä vähän päästetään lämmitysvastuksia pienemmälle, ja myöskin kaukolämmön kohdalla, koska silloin ne piikit on aika samassa kohtaa. Ja tätäkin nyt onneksi kokeillaan, siellä on Lean Heatia ja Optivattia ja tämmöisiä älytoimijoita, jotka tekee yhdessä. Ja nämä kiinteistöyhtiöt, vuokrataloyhtiöt, voi olla aika usein sellaisia, jotka voisivat olla edelläkävijöitä, että me saataisiin kuitenkin 10 000 asuntoja ikään kuin tämmöisiin uusiin järjestelmiin ilman, että tarvii yhtiökokouksessa äänestää määräenemmistöllä jokaista asiaa läpi, koska ne on niin kuin tietyllä tavalla keskitetympiä ne päätöksenteot. Että tämä ehkä multa, varmaan muut keksii paljon lisääkin. Joo, sitten mennään vaikka Hanna sitten. Niin, kyllä joo. Toki valtionpolitiikka luo raamit, mutta kunnissa tehdään tosi paljon niitä käytännön päätöksiä, ja kunnilla on rakennusvalvonnat, ja nyt käytän tilaisuuden kehuakseni kotikaupunkini Oulun rakennusvalvontaa, jossa on paljon ohjattu rakentamista energiatehokkaaseen suuntaan, siis annettu neuvontaa ja ohjeistusta yksityisille rakentajille ja remontoijille myös. Ja kyllä siellä, niin kuin, siellä on paljon mahdollista käyttää vipuvoimaa sekä ihan niin kuin luvituspuolella, mutta myös sitten niin kuin soft poweria, neuvontaa, ohjeistusta, informaation jakamista. Eli rakennusvalvonnoilla tosi iso rooli, ja siihen niin kuin kunnan päättäjien pitää ikään kuin ainakin mahdollistaa se ja ehkäpä strategisesti ohjata sitä omaa rakennusvalvontaa siihen suuntaan. Sitten myös kaavoitus on merkittävä asia, eli esimerkiksi kaavoituksella mahdollistetaan vaikkapa hyville tuulipaikoille tuulivoimaloiden rakentaminen, jos ei siihen ole muita esteitä, tai vaikkapa mahdollistetaan se, että ettei ainakaan niin kuin kaavamääräyksillä estetä sitä, etteikö saisi laittaa vaikkapa julkisivuihin aurinkopaneeleita tai katolle aurinkopaneeleita. Nämä on myös niin kuin kaavoituskysymyksiä ja kunnan päätettävissä, mutta kunnan päättäjät istuu usein, tai ainakin valitsee ne ja usein istuukin näiden kunnallisten energiayhtiöiden hallituksissa, jotka on näitä kaukolämpöä tuottavia energiayhtiöitä, hyvin usein ne on kuntaomisteisia. Ja siinä voidaan sitten tehdä niitä valintoja siellä, että millä se kaukolämpö tuotetaan, tästä on puhuttu täällä, ja muutenkin, miten se kunnan energiayhtiö sitten mistä sitä energiaa tehdään. Johanna. Kyllä kunnissa tehdään valtavasti tärkeitä päätöksiä ja työtä, jotka liittyy energia- ja ilmastonmuutoksen torjuntaan. Isossa osassa kuntia on todellakin omat energialaitokset, ja se, että mitä polttoainetta siellä käytetään, niin on silloin sen kunnan itsensä päätettävissä. Uudellamaallakin on 3 hienoa hinkukuntaa, ja esimerkiksi Raasepori on yksi hinkukunta, ja siellä kaukolämmityksessä käytetään ihan yksinomaan puuta, että tämmöisiä tärkeitä hyviä esimerkkejä löytyy. Sitten taas esimerkiksi minun ja Kain kotikaupunki Espoo, niin meillähän on täällä Fortumin kaukolämpö, jonka päästöt itse asiassa aiheuttavat liki puolet Espoon päästöistä, koska tämä kaukolämpö on joko kivihiiltä tai maakaasua, että ihan fossiilista. Ja on tosi tärkeää päästä eroon fossiileista, että hallituksen päätös, että fossiilisista polttoaineista luovutaan, on toki tärkeä, ja mä odotan siihen toimenpiteitä. Olisi tosi hienoa, jos toi Espoon supersyvä, 7 kilometriä syvä geoterminen maalämpö onnistuisi, koska sillähän saataisiin 10% Espoon
kaukolämmöstä katettua. Mutta sitten kunnissa tehdään myös päätöksiä kaavoituksesta, millainen yhdyskuntarakenne on. Ja Hanna mainitsi tämän Oulun mallin, että energianeuvonta on rakennusvalvonnassa, että se on aivan loistava pään avaus, että Ouluhan otti tämän ensimmäisenä käyttöön, että ihmiset, jotka hakee rakennuslupaa, niin voivat sit saada samalla tätä energianeuvontaa, ja se on tosi tärkeä. Me ollaan itse asiassa Espoossa myös kopioitu tätä samaa mallia Oulusta. Ja Jyri. Paitsi kunnat pystyy sitten tekemään asiat helpoksi kansalaisille, niin korostan sitä, että kunnalla on esimerkin merkitys erittäin suuri ja kunnilla on paljon kiinteistöjä ja mitä siellä tehdään, niin sillä on hirveän suuri merkitys paitsi ehkä kunnan taloudelle pitkällä juoksulla myös se, että kunta osoittaa omille asukkailleen, että täältä löytyy myös sitä tahtotilaa, joka sitten toivon mukaan sitten löytyy myös kansalaisilta. Että se esimerkin voima on erittäin tärkeä. Kyllä. No mä olen ymmärtänyt, että ministerin kai täytyy lähteä kohta. Ja nyt ennen kuin päästän sinua lähtemään, niin kysyn, että onko yleisöstä mahdollisesti teillä joku kysymys suoraan Kai Mykkäselle osoittaa? Joo, olkaa hyvä. Kaksi kysymystä liittyen valtion budjetin valmisteluun. Aiotko esitellä tämän veromuutoksen joltakin kannalta? Kyllä Kai esittelee veromuutoksen. Ja sitten toisena, niin minua pyydettiin täällä Porin nyt joka päivä Isolinnan katu 14 esiteltävän aurinkoenergiatalon omistajan suulla lausumaan jotain investointituesta kerrostalojen taloyhtiöiden poistoilmalämpöpumppu, aurinko- ja jäteveden lämmön talteenottoinvestoinneista. Okei, no nopeasti vastaan, niin kyllä tämä sähköveron porras, siis prosentuaaliseksi muuttaminen, joka tosiaan siis poistaa sen peiton niiden todellisten hintavaihteluiden päältä, mikä nyt sinne Jorman ja muiden kuluttajien eteen on verhostettu, niin kyllä se on ihan mun vakava ehdotus, ja kyllä me sitä, sehän on valtiovarainministeriön budjettiehdotuksen asia sitten tietenkin, ja osa niin kuin meidän verotuskokonaisuutta, mutta että kyllä mä tätä vien eteenpäin, on vienyt ja tuun viemään jatkossakin yhtenä toimenpiteenä muiden merkittävien muiden asioiden joukossa. Tuosta aurinkovoimaloiden tukipaketeista, joka nyt lämmön tukipaketista, joka lähinnä YMS, siis ympäristöministeriössä jossain vaiheessa on ollut tätä ympäristöenergiarakentamisen niin kuin korjausavustukseen liitettyä erityisrahaa. Nyt sitä on aika vähän, ainoastaan sosiaalisin perustein hyvin poikkeustilanteissa myönnetään. Mä luulen, että on aika vaikea löytää tilannetta, jossa ympäristöministeri Tiilikainen pystyisi siihen ohjaamaan niin paljon rahaa, että se olisi ikään kuin se iso ratkaisu, jolla vaikkapa aurinkovoima asennuksia Suomessa hirveästi kasvattaisiin. Kyllä minulla on se enemmän aurinkolämpökeräimet, okei, mutta kuitenkin sama logiikka tässä, että se sitä kautta syntyisi. Kyllä minulla on se enemmän täytyisi lähteä siitä, että se, niin kuin mä sanoin, se lämpöreformin tekeminen kaukolämpöverkon osalta niin, että sun kannattaisi sit syöttää sinne myös, että saisi lisää kannattavuutta sille. Ja mä luulen, että noiden keräimien hinnat sinänsä on tullut sen verran ja tulee alaspäin, että se yhä useammin tulee kyllä kannattavaksi. Mä en hirveästi usko siihen, että me ruvettaisiin investointituilla ikään kuin työntämään yhtä teknologiaa muun ohi läpi sinänsä, vai enemmän se pitäisi olla se terve hintamekanismi, joka tekee niin kuin fiksut valinnat kannattaviksi, verot, maksut huomioiden, niin kuin mä tässä aiemmin jo koitin selostella, mutta kiitoksia kovasti mahdollisuudesta ja sanon, että nythän kun me nähdään tämmöisiä huojuvia ihmisiä perjantailta, niin me tiedetään, että ne on kaikki käynyt täällä. Ja tällä positiivisella fiiliksellä niin energia loikkaan vaan. Kiitos. Kiitoksia ministerille ja voimia ja energiaa uusiin hankkeisiin ja valintoihin. Mutta jatketaan vielä ihan pieni hetki tässä. Raimo, olet istunut nyt tässä aika hiljaa, niin nyt mä tämän seuraavan niin kuin esittäisinkin sulle, että tämä niin kuin energialoikka on kerrostalo kerrallaan. Että tämmöset, niin kuin, mitkä olisi nämä muutosagentit ja vaikuttamiskyylät, mitä siellä on niin kuin asukkaissa ja taloyhtiöissä ja isännöitsijöissä, että kenellä siellä olisi niin kuin se suurin vääntövipu on yleensä niin kuin näissä yhtiöissä ja taloissa, niin raportoisi meille vähän tätä. Okei, no Jari kuitenkin vielä. Anteeksi. Ei mitään. Joo, mielenkiinnolla kuunnellut poliittista ja professoritason keskustelua tässä, kun itse kuitenkin työskentelee noiden asukkaiden kanssa,
jotka käsittääkseni kaiken tämän tulee kuitenkin maksamaan, niin mä koen, että sitä kampeen kääntämään me tarvitaan kaikki. Kaikki. Mä haluaisin poliittisia hyviä päätöksiä. Se energia-avustus ei olisi huono, joka joskus aikoinaan oli, ihan pienikin, niin se kynnys ihmisille tehdä niitä päätöksiä tuolla taloyhtiössä olisi paljon helpompaa. Isännöitsijänä mä koen, että mun tärkein tehtävä on tänä päivänä pitää itteni ajan tasalla, että mä tiedän tämän päivän teknologiaa, tai ainakin mä tiedän niitä yhteistyöihmisiä, kenen mä otan yhteyttä, ja mitä mahdollisuuksia taloyhtiöllä on. Isännöitsijän tehtävä on sen jälkeen viedä se taloyhtiö hallituksiin ja sitä kautta sinne yhtiökokouksen päätöksiin, mutta kaikkia me tarvitaan. Meillä on tärkeä tehtävä tässä kaikilla. Hanna, miten jatkaisit tästä, koska nyökyttelit siinä niin kuin... Niin, kyllä se on, että me todella tarvitaan kaikkea. Me tarvitaan meidän päätöksentekijöiden pitää mahdollistaa niiden hyvien valintojen tekeminen. Sitten me tarvitaan niitä asiantuntijoita, konsultteja, valistuneita isännöitsijöitä mahdollistamaan sitten siellä arjessa ne valintojen tekemiset. Ja sitten me tarvitaan ne asukkaat, jotka sitten lopulta yhtiökokouksessa tekee ne valinnat ja ne asukkaat, jotka istuu siellä sitten taloyhtiöiden hallituksessa tekemään ne valinnat. Mutta tärkeä on niin kuin informaatio, että näillä kaikilla toimijoilla olisi informaatiota ja tietoa. Ja siihen me tarvitaan niin kuin tutkijoita, tieteentekijöitä, teknologia-asiantuntijoita, yrittäjiä ja muuta, jotka kertoo niistä ratkaisuista ja mahdollisuuksista ja siitä, että miksi on tärkeää ja miksi se on taloudellisesti kannattavaa ja miten niitä voidaan tehdä, niitä hyviä valistuneita päätöksiä. Ja siinä mielessä me tarvitaan sit myös mediaakin mukaan ja hyviä esimerkkejä, kuntaesimerkkejä, hyviä niin kuin taloyhtiöitä, jotka kertoo jossain lehdessä niistä omista hyvistä ratkaisuista, eli tietoa me myös kaikki tarvitaan. Kyllä, se tieto on niin kuin kaikissa, mikä tahansa elämän alue, niin tiedon merkitys on fundamentaalinen. Näin, joo, Raimo. Toimiikohan tämä, joo. Niin, mä asun osittain Naantalissa ja taloyhtiössä käynnistyy putkiremontti. Kenelle tulee positiivinen mieleyhtymä sanasta putkiremontti? Nostakaa käsi ylös. Kato joku. No niin, vastarintaliike on voimissaan. 3-4, aika monta. Mä veikkaan, että tässä niinku hidasteena on aika paljon se, että remontti sanalla kerrostaloissa, jossa se on aika huono kaiku. Et ihmisillä on suuri epäluulo, että tästä tulee metro tai joku voimalaitos, joka ei meinaa valmistua, tai se tulee hirveän kalliiksi. Ja sen takia minusta me tarvittaisiin niin kuin tosi hyviä esimerkkejä siitä, että nämä on hoidettavissa tiukassa aikataulussa, pysyen budjetissa, joka vakuuttaisi ihmisiä. Että tässä on hidasteena sellainen yleinen epäluulo, ja sitten asuntoyhtiössä, kun riittää yksi tai kaksi vastustajaa, kaataa sen homman, niin tämmöinen... Niin kuin rakennusalan pitäisi kerta kaikkiaan ryhdistäytyä, LVI-insinöörit. Ja kai se budjetissa pysyminen voi olla aika tärkeää. Kaikissa rakennuksissa on näitä meitä metrojuttujakin tässä seurailtu, niin kun mainitsit senkin sanoa, mutta Jyri, sulla oli jältä. On hyvä, että meillä on Jarin tapaisia isännöitsijöitä, mutta sitten mä sanoisin näin, että kun Jorma kysyi näistä muutosagenteista, niin kyllä mä näen, että useimmiten se muutosagentti on siellä taloyhtiössä. Ja on hirveän tärkeää, että tämmöinen puuha ihminen, joka tekee kenties aloitteen myöskin isännöitsijälle, että nyt olisi tämmöinen toive, että voitko selvittää, että onko tämä mahdollista, mitä esteitä. Mutta sitten mä sanoisin vielä, että tämä muutosagentti yleensä saa parhaimmat vinkit vertaismuutosagentilta. Eli tässä on oikeastaan kysymys siitä, että tieto kulkee toiselle ja silloin uskotaan helposti niihin tuloksiin, jos joku osaa kertoa, että asia on toiminut ja tällä tavalla asioita viedään eteenpäin. Se vakuuttaa. Joo, ole hyvä, Johanna. Joo, kiitos. Tässä on ollut tosi hyviä puheenvuoroja. Kommentoin vain lyhyesti, että juuri se, että saadaan parhaat käytänteet levitettyä, niin tämän vertaistuen avulla, niin on tosi hienoa ja tärkeää. Et esimerkiksi Tampereella on ollut yksi sellainen ilmastokampanja tässä joitakuita vuosia sitten, että oli ilmastoperheitä, joiden toimia ja elämää ja arkea ja ilmastokamppailua seurattiin mediassa. Ja niin kun tämän tyyppiset esimerkit varmaan innostaa sitten muita ihmisiä.
kiitoksia. Joo, ja me ollaan aika loppuvaiheessa tässä keskustelun aikana, niin mä ainakin voin nyt todeta, että mä oon saanut valtavan määrän uutta tietoa ja informaatiota, ja tuskin kaikkea sitä pystyn edes sulattamaan ja muistamaankaan, mutta nyt kysyisin sieltä yleisön puolelta kuitenkin, että tuntuuko teistä, että pystytte vaikuttamaan oman asumisen energiaratkaisuihin, että onko teillä semmoinen uskomus tähän asiaan? Mahtava määrä vihreitä kortteja nousee, eikä tällä kertaa yhtään punaista. Kiitoksia tuosta. Näin. Ja kyllä mä luulen, että meidän kaikkien on syytä tuntea tämä, niin kuin tämä ilmasto ja nämä kaikki kysymykset, niin tuntea oma vastuumme siinä ja miettiä henkilökohtaisesti myös niin kuin niitä omia ratkaisujamme. Ja mutta mä haluaisin tähän loppuun vielä, ennen kuin kiitän teitä kaikkia tästä osallistumisesta, niin jos voisitte antaa jokainen niin kuin semmoisen lyhyen vinkin vielä kotiin vietäväksi, että mitä kannattaisi tehdä. Aloitetaan sieltä Johannasta. No varmaankin ehkä se, että voi tehdä itse itselleen energiakatselmuksen, että oikein niin kuin joku päivä keskittyy, että miten toimii tietyissä tilanteissa ja miten voi oikeasti sitten muuttaa ihan pienissäkin asioissa, veden kulutuksessa, sähkön käytössä, niin kuin omia tottumuksia ja näin parantaa hiilijalanjälkeä. Kiitos. Ja Johanna? Kannattaa lähteä siellä omassa taloyhtiössä rohkeasti puhumaan näistä asioista ja viemään niitä eteenpäin yhtiökokouksessa, taloyhtiöhallitukseen kenties mennä näistä asioista paasaamaan ja puhua naapureiden kanssa. Se on se oma se mikroyhteisö, jossa voi saada yllättävän paljon niin kuin vaikutusta olemalla siellä aktiivinen. Kiitos. No niin. Jari. Mä annan aika helppo esimerkki. Kaikki kun menette tänään kotiin, niin joka ainut tarkistaa hanat, vuotaako, vessanpöntöt, oikeasti vuotaako. Mä olen 17 vuotta ollut isännöitsijänä ja aina kun me tehdään huoltomiesten kanssa tarkastus pienenkin kerrostalon, niin noin 40% on pieni vuoto. Eli te tarkastatte tänään oman kotinne. Siinä on tehtävää. Hyvä. Se oli konkreettinen. Ja Raimi. Joo, Kai Mykkänen ehti jo lähteä. Tästä liikennehän on lämmityksen jälkeen semmoinen iso juttu. Ja nyt sähköautot yleistyy, niin semmoinen asia, minkä voi sitten, jos asutte kerrostalossa, ottaa selvää, että miten tämä sähköautojen lataus teidän taloyhtiössänne tullaan järjestämään. Se tulee olemaan kysymys jokaisessa taloyhtiössä, konkreettinen asia. Miten se hoidetaan? Että se on yksi kysymys. Sitten perehtykää hiukan siihen lämmitykseen, että millä se nyt lämmitetään. Sitten jos olette kiinnostuneet aurinkosähköstä, niin Lähienergialiitto ja Aalto-yliopisto on kehittänyt sellaista hanketta, että myös kerrostaloissa pystyttäisiin aurinkosähköä käyttämään huoneistokohtaiseen sähköön. Eli siinä on, toivottavasti saadaan tämmöinen virkamiesongelma ratkaistuakin syksyyn mennessä. Eli jos kerrostalonne on kiinnostunut aurinkosähköstä, niin tämä tilanne todennäköisesti paranee huomattavasti ensi vuoden alkuun mennessä, että kannattaa siihen kiinnittää huomiota. Hienoa. Joo, energialoikka lähtee itsestä, mutta jos haluaa vaikuttavuutta, pitää saada muut mukaan. Ja ei pidä pettyä, ei pidä tuputtaa, jos kanssaihmiset ei ihan sillä tavalla toimi kuin haluaa. Energialoikka on iloinen asia, mutta siinä tulee varmaan tämmöisiä pieniä pettymyksiä, mutta loppujen lopuksi on iloinen asia, kun katsoo sitten sitä kokonaisuutta. Arvokkaita neuvoja ja kiitoksia kaikille panelisteille ja nyt ei muuta kuin sitten kaikki vaan niin kuin vastuun tuntevaan energialoikkaan. Kiitoksia, että olitte läsnä. Kiitos.